Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä on vieraana Valtteri Valdeboy Kyrö. Tervetuloa messiin videon pariin. Kiitos, kiitos. Mitä mies? No mitäs tässä joulua autellaan ja FIFAa pelaillaan, ei tässä oikein mitään muuta. Ootko ollut killisti? No totta kai, kyllähän eli, sä tunnet mut. Eli on tullut tulos lahjoja paljon? On, on todella paljon. Mitä sä toivoit pukilta? Mä en oikeastaan toivonut mitään. Hei, tänään me tullaan pelaamaan FIFAa yhdessä. Päästään tonne nelostivariin äijän kanssa pelaamaan vähän FIFAa, koska sulla on käynyt pikku accidentti tossa, niin sä et pysty ihan täysin pelaamaan. Sä et ole ihan niinku niin formissa. Niin mennään tonne sun tasolle niin sanotusti tänään. Niin nelostivariin mennään pelaamaan kooppia. Pidetään hauska niin kaikkea. Ei muuta, hyvällä tonne pleikkarin pari ja lähdetään dominoimaan. Let's go! Mut ihan sanovat kyllä, että pitäis voittaa tällä nipulla kuitenkin. Et kuitenkin kaverikin on joskus ollut ihan hyvä FIFAssa, mutta siitäkin nyt on pari vuotta aikaa. Ei äijä on siis oikeesti, että sä oot eliten divarissa ja juu. Oot ollut maajoukkueen hommissakin mukana ja oot Suomessakin pärjännyt aika hyvin FIFA-turnauksessa kautta aikojen, niin millä mietteellä tää uusi FIFA nyt? Mitä oot tykännyt? Kyllä tää ihan jees, että kyllä mä itse oon tykännyt. Että on tullut noita uusia trivela-vetoja sun muuta ja syöttämällä pärjää tosi hyvin ja kyllä mä dikkaan. Hei, tässä mennään eka vastaan joukkueen, se löytyy on Lewandowski, on Sterlingi. Mitä oot mieltä joukkueesta? Aika pummiengi, kyllä tää pitäis voittaa. Mennään suoraan glitsi-glitsillä. Tähän videon alku tämmönen pikku glitsi. Tuot läpisyöttö, katsotaan meneekö melkein aika täydellisesti. Mistä asti sä oot pelannut FIFAa? Se on 14 ihan ensimmäinen. 14 oli eka FIFA, okei. Se on niinku se ultimate-tiimi, mitä mä pelasin. Mut kyllä mä näet FIFA 09 ja 12 mä pelasin tuolla Fajan luona paljon sitä career modea. Nyt se on vähän. Ja sieltä. Ensimmäinen maali, 8 minuuttia takana ja Valdeboy painaa siellä yhdellä kädellä. No mutta mitäs Rape, sä oot toivonut joululahjaksi? No siis, en mä oikeastaan toivonut mitään, koska mulla on... Oho, kato. Hetkone. Mä oon toivonut valkoista joulua ja sit mä saan olla mun läheisten kanssa ja saan hyvää mummin tekemää ruokaa ja näin poispäin. Se on nyt ekan puoleen, sitten vaihdetaan Äijä, haluatko sä tehdä maali? miten sä tuut viettää joulua? Ootko perheen kanssa vai tyttöystävän kanssa tai... No siis mun jouluaatto alkaa sillä, että mä menen 5 tunniksi töihin. Okei. Ja... Kato nyt! No niin. Nähdään tuuletus. Älä vihu kuittaa, please. No ei se tee sitä oikeeta. Deadfishia mä yritän. Se pitää tehdä toi. Hei, ja kuitti. 3-1. Voitto. Kaveri kuittas. Siis tää oli helppo kiva. Vaikka se oli helppo. Vaikka yhden maalit on vastaan, niin me ei tarvitse edes yrittää tässä pelissä. No haluatko kuulla sen tarinan siihen Deadfishiin? No kerro itseäs joo. Joo, mä olin about tiedalla, se oli 2017, eli mitä mä olin? Mä olin 16-vuotias. Se oli mun vikoin vuosi, kun mä harrastin jalkapalloa vielä silloin. Me oltiin Virossa pelaa turnausta. Sitten muistaakseni vielä mentiin aika pitkälle. Sitten olisiko se ollut jopa joku välieräpeli. Ja sitten meikä oli aika hento poika silloin. Nuorena 16-vuotiaana sellainen parikymmentäkiloinen. Vikkelä kaveri. Parikymmentäkiloinen 60-vuotiaana. No ei, ehkä joku 50-kiloinen. Okay. Sellainen Lionel Messi siellä keskikentällä, niin lähdettiin ohittaa vastustajan pelaajaa ja siellä oli sitten taas sellainen 16-vuotias, sellainen elefantti topparina, oho, sanotaanko näin, niin se lanas mut, meikä kaatu deadfishinä, siihen solisluu meni rikki. Jouduin jäämään turnauksesta ulos, sitten me hävittiin seuraava peli, ei päästy mitallipeleihin. Tässäkin mun hyvä kaverini veti vielä metristä pallo pomppi, se veti metristä yli sen pallo. Sillä oli tyhjä maali siis. Okay. Ja sen takia ei päästy finaalipeleihin. Ja sitten tässä oli vielä parasta se, että tämä turnaus oli 2 viikkoa ennen Hesakappia. Ja kaikki nyt Fudiksen tietää kuinka tärkeä Hesakappi on. Mutta tosta tuli vähän tuollainen meemi sitten mun valmentaja, että alkoi kutsua mua Deadfishiksi ja kaikkea tälleen näin. Siitä tulee Deadfish meikälläni. Okay. Käydä sit vielä jouluaattosuunnitelman tässä vaiheessa läpi. Siis sä oot menossa töihin 5 tunniksi. Joo. Sitten sen jälkeen tapahtuu mitä? Sen jälkeen menen kyllä mutsin luo ja siellä äidin ja siskon kanssa joulujuttuja. Mitäs kaikkea saunotaan, syödään puuroa ja syödään ruokaa ja noniin. Siinähän se menee. Sehän kuulostaa hyvältä. Mikä on mun lempiherkku jouluna? Kyllä se joulukinkku on. Joulukinkku. Se mennään noihin makeisiin, niin onko se joku tietty sellainen suklaa? Se on se suklaa konvehteissa on aina se, onko se raspberry-jogurtti? Se on niinku ihan paras. Ai. Game number 2 tosta päästä katsoa, miten meille menee. Eka oli aika helppo, kiva, vihulla ei ollut mitään. Se oli jännä, kun me ei edes tehty mut mitään erikoista, silti se oli niinku helppo. Kato, sieltä saa vähän, noni.
Saan mä kysyä, miten me päästettiin maaliin just? No vihdo, tiedät, se on tätä. Kato, hämy. Kato. Huhuhu! Ja sit tosta rivelalla. Johohoho! No niin, tuuleta. Mitä tää on enää? Siinä, hyvä naisen. Oli se uskomata. Pikkuskillillä. Ihan sairas. Ihan uskomaton maali. Ui, ui. Oi, oi. Siis tämähän on ihan ammattimies vastassa. Tämä on kaksi maalia moneen. Eihän tässä niinku... joutuu vähän niinku jopa yrittämään. Mikä on lempiskilli Fibas? No varmaan just reverse elastico. Et se on niinku para. Juu. Mites lempikortti Fibas tänä vaan? Mistä oot tykännyt? Kato! Kaveri taikoo niinku tyhjästä maalin. Siis sieltä, ja nyt tulee Dead Fish. Eli mä demonstroin, eli tälleen se meni alun perin se siellä Tallinnassa, missä se oli ensinnäkin. Mentiin pallon ohi, sit tuli taklaus ja... se on kyllä ihan totta. Sit käydään tekemään tosta. Chippi chippi. Ja sieltä. Ja sieltä. Se oli paikka. No niin, tuuleta meille. Nyt mä joku muu. Tehdä. Mä yritän tehdä jotain. Ei, mut siis mä skippasin vain. Mun piti, mä yritin tietää sitä tattia vaan pyörittää joka suuntaan, mutta... viu pausa. Rake kuin. Kato. Hei! Kaksi peli, kaksi voitto. Oi helppous. Sui. No niin, pelataan vielä tähän loppuun tämmönen 1 vastaan 1 95 overall joukkueella. Meikällä on Ranska vastaan Portugalia. Mennään kokeilemaan, eli 95 overall peli mukaan. Vähän jännittää. Täällä on siis kaikille vissiin laitureille ja strikerilla on vissiin femman skillit. Ja tota, kaikki oli aika nopeet. Mä en tiedä yhtään, miltä tää tulee niinku vaikuttaa sit jatkossa. Ei muut kuin hei lykkatil. Mikä sveti, hyi hel... oksensi. Joo, no niin, mä lähden pois, mä lähden tästä pelistä pois. Mä rakeen kuittaa, kaveri heti gridin, niin... Ei vaan yrittää ruokkia tota Karim Benzemaa. Ki Karim! Woo! Sieltä, yks, help you. Milloin viimeksi me ollaan muuten edes pelattu vastakkain? Ei me ollaan vihreästi pelattuikin oikein vastakkain. Koska me pelataan yleensä aina samalla puolella kaikkea kooppia ja kaikkea muuta. Et me ei kyllä pelata oikeastaan. Ja se on ihan hyvä. Ei mentaali kestä tällaisia pelejä. Mä en tiedä, olisiko... ei me kyllä olla varmaan oikeasti pelattu juuri ollenkaan. Kato. Säkä. Ai. Vahinkoin sattu. Muistutan näin ja tässä koko aika, että sulla alkaa loppua aika kesken. Kinkarim! Miten? Ei se anna. Eikö se muka anna mun pelaa loppuun tätä hyökkäystä? Onko se siinä vai päätyks peli 2, vai onko meidän jatkoaika? Jos tässä ei ole jatkoaikaa, mun kyllä täytyy sanoa, että Vantaan mestaruus täytyy ratkaista Golden Goalilla. Eli Golden Goalilla maalista poikki, nyt ratkaistaan Vantaan mestaruus seuraavaksi. Seuraava maali ratkaisee, kumpi meistä on parempi. Ei! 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 Hei toi, otetaan! Ja Vantaan mestaruus. Nyt on pelit pelattu Valven kanssa, koopit meni todella hyvin, ne otettiin parista pelistä pari voittoa, mutta sitten on 101, niin se nyt ei mennyt mun puolesta ihan putkeen. Valve otti tänään Vantaan mestaruuden virallisen semmoiset, jos joku tulee väittää jotain muuta, niin on väärässä tässä asiassa, mutta tuota, onneksi olkoon, äijä voitti nyt virallisesti Vantaan mestaruuden, se on nyt niinku jaettu tässä näin ja tuota, onnitellut siitä, se on varmaan ainoa palkinto, mitä äijä tulee voittaa tänä vuonna. Mennään tuollaiseen illan viimeisen ohjelman numeroon, nimittäin meillä on täällä PlayStation Suomen lähettävät paketit. Eli täällä on palkintoja jos jonkun muista. Sun olisi tehtävänä seuraavaksi valita yksi näistä pussukoista ja sit tosiaan avaat sen ja sitten saat pitää sen. Okei. Se on toi tossa, näin voit ottaa tämän siitä. Tämä. Täällä katsoa mitä täältä valda. Tää ei ole tosiaan mitenkään ennalta sovittu enää palkintoja. Nää on, tulee ihan randomilla ja lähdetään katsoa tosta välittömästi mitä sieltä tulee. Ja äijä! Täällä olisi jotain pehmeitä, joulupukki. Kato pehmeitä. Jotain pehmeitä, niin siellä. Äijä saa tota, onko Retunan paita? Kyllä, on. Tämmönen paita kaverille, niin ei muuta kuin hyvää joulua. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, muistakaa jättää like-videolle, seuratkaa kanavaa ja käy kattaa Valdeboy myöskin Instagramista haltuun. Yes, hyviä jouluja. Kiitos.